No niin, arvoisa yleisö, tervetuloa seuraamaan, mitä sammutus näytettä täällä. Tulipalohan alkaa yleensä sillä, että joku sen sytyttää. Harvoin se itsestään syttyy, ja tässä nyt on sytymysmies juuri paikan. No niin, ja pyromaani toi. Paloautossa jo hyvissä ajoin ennen palopaikalle tuloa on tehtävät jaettu. Tässä tapauksessa, kun on kysymys nestepalosta, palon sammutus aloitetaan jauhesammuttimella ja varmistetaan sitten vedellä. Hän antaa jauhesammutin ryhmälle merkin toimia. Jauhesammutin toimii, tukahduttaa tulen. Tämän jälkeen tulee toiskuryhmä, joka suorittaa lopullisen sammutuksen ja jäädyttämisen. Monesti ei pelkkä jauhesammutin riitä, tarvitaan vielä vesi jäädyttämään palon lopullisesti. No niin, tässä näytös on päättynyt. Ja seuraavaksi ohjelmassa on kello 13.30 elokuvia Apuanka toiminta kodin paloturvallisuudesta ja jotakin sinne päin tuolla vanhassa hallissa. Ja sitä ennen voitte käydä paloaseman alakerrassa. Siellä on kahvia, virvokkeita, samoin siellä on valokuva näyttely. Tämä sammutusnäytös on nuoriso-osaston sammutusnäytös ja tässä esiintyvät vain tytöt. Välittömästi tämän sammutusnäytöksen jälkeen tulee pelastusnäytös, sitten kun ollaan saatu mun vehkeet kuntoon ja näytös tulee myös peräjälkeen. Tarkemmin katsotte, niin huomaatte, että auto ajaa aina.
Me ei ole mitään veden tutkutusta, pelkästään tarvitaan myös raivausta. Ja vesi pois. Ja palo alkaa sitten pikkuhiljaa sammumaan. Vähän nousee vielä höyryjä tuolla. Tässä sammutustyön johtajana toimi Tuula Erola, joka myös ajoi tämän autotuksen paikalle. Enää ei ole mitään uutta ja outoa, että myöskin toimivat sammutustyössä matkassa. Nämä työt ovat olleet matkassa vuodesta 1978 lähtien. Ja tällä hetkellä Suomessa toimii myös yksi naispalopäällikkö. Tervetuloa seuraamaan tätä suihkutusnäytettä. Suihkutus tapahtuu tuollaisella vesitykillä. Tykin teho on noin 2000 litraa minuutissa. Tällaista tykkiä käytetään sellaisissa palotilanteissa, milloin ihmiset eivät pääse läheltä sammuttamaan. Näemme tämän tykin valtavan tehon. Tuohon tykkiin meni, tai sen läpi meni tässä ajassa noin 24 000 litraa vettä. No niin, on tapahtunut pieni räjäytysonnettomuus ja palokunta on jälleen hälytetty. Ja hälytys on tapahtunut numeroon 005 tai numeroon 000. Ensimmäinen yksikkö saapuu paikalle. Yksikössä on johtaja ja kaksi miestä. Paikalle on saapunut toinen sammutusyksikkö. Aikana valmiiksi laittaneet paineilmalaitteet päälle. Tämä tapahtuu yleensä silloin, kun on tiedossa, että on rakennuspalo. Jo ennen paikalle saapumista laitetaan paineilmalaitteet valmiiksi. Samoin ambulanssi on saapunut paikalle. Työkalut nostetaan katolle palon aruilla. Tässä nostetaan juuri erittäin käyttökelpoista raivaustyökalua moottorisahaa. Palokunta on juuri saanut käyttöön myös uuden sähkökeneraalin. Tällä hetkellä on puutavaran raivaus sillä käytössä. Tässä vaiheessa potilas on vaareilla ja se nostetaan lastualuun. No niin, laskualusta on valmis ja laskeminen voi alkaa. Palaa
Jakoja palokuntanuorille on myönnetty harrastusmerkkejä ja harrastusmerkit jakaa VPK:n kunniapäällikkö Mauno Hietanen, joka on vasemmalla, ja Markku Lehtinen. Olkaa hyvä. Niin, Leena Kumpula, ole hyvä. Sirkka Heinonen. Virpi Pulju. Helena Kumpula. Anne Lohela. Outi Raaterova. Saija Harjula, hän on muuttanut Rovaniemelle, mutta VPK halusi muistaa häntä, koska hän on muun muassa ollut perustamassa Sodankylän VPK:n tyttöosastoa. Tuula Erola. Outi Viirre. Anna-Leena Viire ovat myös olleet mukana hyvin pitkään, mutta ovat olleet estyneenä. Teija Koskinen. Merja Kuivila. Sari Aho ovat myös estyneenä olleet. Virti Vaarala. Jaana Karppinen. Palokuntatytöt. Ja Pekka Kumpula. Tapani Kumpula. Timo Annaperi. Jarmo Ollila. Näyttää
näyttää, että pojat ei ole oikein nyt edustus päällä. Hannu Onnela. Ei ole. Ilkka Pitkänen. Ilmo Pitkänen. Ja Markku Sivula. No, muistetaan poikia taputuksella. Joo, se on.